Kun Lasse vaikka itse töissä. Toi oli aika hyvä kommentti. Joo. Nyt tässä muuten kaunis ilma. Vai kuvia. Joo. Mutta mun piti lähteä heti kun mä saan Ystävää kyydissä. Aha. Ymmärsit. Tarvitsis. Okei. No. Mä vaan heitän sen tarhaan ja lähden. Joo, siis otat sä tulet pois, tulet sä pois No laitat eikä kun tarhaan. laitoin kamat päälle tarhaan. Joo. Hyvää työtä sä teet. Näyttää kyllä paljon tasaisemmalta kuin silloin kun mä oon nähnyt viimeksi. Joo, mutta kyllä se Gramanen kanssa on. On joo. Pitää välillä. Haluatko mennä Kati oven auki? Ai kotiin? Niin. Ei tarvi mä Ei oon tarvi. Ei kun joka päivä mä katson ne hanskat. Joo.